Korpi Forest ja taukotorstai, terve. Tiedättekö te, mikä on 3H-taktiikka? No, ette ehkä tiedä, koska se tuli just äsken mieleen, mutta se on semmoinen kuin hellitä, huokosta ja huokase. Eli se sun työpäivä kannattaa ottaa pikkusen huokosammin, koska tutkimuksikin sanoo sitä, että sä voit paremmin ja sä saat laadukkaampaa ja enemmän aikaiseksi. Joten chillaa välillä, niin se tuottaa ihan hyvää tulosta. Taukotosta kiittää, moikka!